Meidän tehtävämme on luoda yhteisöjä, joissa ihmiset voivat elää elämäänsä parhaalla mahdollisella tavalla. Alina Huoleton on enemmän kuin vain palvelu. Se luo turvaa ja lämpöä tuomalla läheiset ja palvelut lähellesi etäisyydestä riippumatta. Se, että saadaan tämän pädin avulla äitiin yhteys niin, että näemme hänet, niin onhan se aina paljon kivempi kuin pelkkä puhelin. Pääsee soittamaan sillä. Näkee kasvot, niin se on ihan hyvä. Me tähtäämme ihmisen hyvinvointiin kaikissa elämän vaiheissa. Me suunnitellaan asiakkaalle nämä etäsoitot sen mukaan, miten asiakas näitä toivoo. Siellä on aina tutut hoitajat, jolloin pystytään juttelemaan niitä arkipäiväisiä ja tavallisia asioita, mitä ihan kotikäynneilläkin jutellaan. Alina Huoleton. Se ei ole vain palvelu. Se on tapa välittää.